Terve! Kahnun tila on mukana Follow Farmerin 3. tuotantokaudella. Normaalisti meillä sattuu ja tapahtuu. Voi olla, että tällä kertaakin tarttuu jotain nauhalle. Tervetuloa seuraamaan mukaan. Minä olen Juha Sipilä, Kahnun tilan isäntä. Ja tervetuloa katsomaan, että millaista hommaa täällä oikein tehdään. Meillä on Kahnun tilalla on noin 430 hehtaaria viljelyksessä peltoa, sitten on lihasikapaikkoja noin 4000 ja vähän alle 600 sonnia. Ja sen lisäksi sitten kaverin kanssa kimppaan osuus lypsykarjatilasta, jossa sitten harrastetaan maidon tuotantoa. Itse aloitin viljelijänä 2006. Kun tehtiin tilakaupat, meillä oli vähän lihasikoja, noin 300. Siinä kävi lopulta niin, että tilaa kehitettiin ja peltopinta-ala kasvoi. Ja silloin ruvettiin tekemään isoa sikalaa, 2500 lihasikapaikkaa. Tehtiin se valmiiksi ja kehitettiin muuten tilaa. 2019 sitten tehtiin lisää sikalaa ja 2020 alettiin sitten tekemään navettaa. Ja tässä välissä sitten ostettiin se lypsykarjatila kaverin kanssa. Kasvinviljelyn puolesta voisi sen verran sanoa, strategia kasvinviljelyn puolella on all in, eli pyritään maksimipanoksilla saamaan maksimisato, koska tällä hetkellä peltopinta-ala ei riitä tuottamaan kaikkia rehua itse, että joka tapauksessa joutuu ostamaan rehuviljaa, niin järkevämpi on koittaa itse sitten viljellä niin paljon ja niin hyvälaatuista kuin mahdollista. Perusperiaate on se, että mahdollisimman paljon pelloista muokataan syksyllä, joitakin jätetään sängelle johtuen tästä tukipolitiikasta. Meillä on kultivoitu 90-luvun alusta lähtien kaikki maat ja kyntöauroja ei juurikaan sen jälkeen ole näkynyt viimeiseen 15 vuoteen ei käytännössä ollenkaan. Ja meillä on aika vaikeasti viljeltävät maalajit eli hiesu savee ja se on tuonut huomattavasti lisää viljelyvarmuutta ja satotasoja tämä kultivointi sitten tähän kasvinviljelyyn. Ja ruiskutuksissa ja muissa sitten myös siellä pyritään tekemään kaikki hyvin. Eli on 3 ruiskutuksen taktiikka, joka kaikki pellot ruiskutetaan 3 kertaan. Ja tämä nyt suurimmasta syystä sen takia, että kun on lietettä jonkin verran käytettävissä ja sitä myötä lannoitustasot on korkeahkot, että päästään maksimisatoihin, niin sitä korren säädettä täytyy sitä ajaa 3 vaiheessa, että ei olisi ihan niin paljon lakoviljaa puitavana. Tilanpidossa itse tykkään laskea aina kaikki laskimen kautta Excelin kautta, eli se, että kaiken pitää totta kai toimia pellolla, mutta pitää toimia myös siellä Excelissä. Ja siitä syystä johtuen olen erittäin kriittinen konehankinnoilla. Tuutte näkeen rikkinäisiä koneita, vähän vanhempia koneita, mutta se on kuitenkin oikeasti ainoita asioita, mihin viljelijä voi oikeasti vaikuttaa, on se, että miten paljon niihin koneisiin menee rahaa. Ja tavallaan siitä on koittanut löytää sen kultaisen keskitien. Ja tämä viljely on totta kai, se on intohimo ja elinkeino, mutta sen pitää myöskin pystyä tuottamaan taloudellista hyvää. Eli se, että kyllä se talousasiat pitää olla kunnossa. Tällä hetkellä työntekijöitä Kahnun tilalla on 6 kappaletta ja se muuttaa työnkuvaa jonkin verran. Eli totta kai edelleen tehdään paljon itsestä suorittavaa työtä, mutta myös pitää huolehtia niiden työntekijöiden työjohdosta ja managementista, että siellä kaikki asiat menee sillä tavalla halutusti. Mutta tarkoitus on kuitenkin kehittää tilaa jatkossakin ja ehkä nyt kun seinät on tehty ja tavallaan tämä kokonaisuus on ihan hyvän kokoinen, niin sitten koitetaan kehittää tilan sisäisesti niin tuloksentekokykyä kuin prosesseja, satoja, muita asioita, että saadaan mahdollisimman paljon irti tällä skaalalla. Eiköhän tässä ollut riittävästi tähän kohtaan jeesustelua, lähdetään kiertämään katsoa, mitä tuolta oikein löytyy. No niin, nyt tultiin tänne konehalliin potkiin vähän renkaita ja tässä on ajosilppuri. Me tehdään nurmipuolella muutenkin, mutta erityisesti nurmipuolella yhteistyötä, eli meillä on 3 tilan kimppaan tämmöinen Mouhijärven koneasema. Tehdään kaikki nurmirehut sitten ne samoilla koneilla. Ja jonkin verran urakoidaankin, mutta nykyään ei enää niin kauheasti. Nurmiviljelyssä on sama taktiikka kuin viljaviljelyssä, eli siellä koitetaan saada maksimisato sieltä nurmesta ja mahdollisimman pienellä hehtaarilla saada eläimille ruoka. Et nurmi kylvetään spiritillä kylvön yhteydessä, hajakylvönä sinne rivien väliin pintaan ja sitten ensimmäisen vuoden jälkeen seuraavana keväänä sitten täydennetään vielä. Tavoite on saada nurmesta mahdollisimman tiheä, koska tiheä nurmi on se, mistä pystyy tuottamaan maksimisadon. Ja 3 satoa korjataan ja sitten ilmoistaan kiinni, että miten mikäkin sato onnistuu. Ja lannoitteita käytetään sen verran, että on mahdollista saada sitten ne huippusadot sieltä. Nurmen lisäksi on maissia, että saataisiin
monipuolisempaa rehua eläinten ruokintaan ja se korjataan sitten myös samalla tavalla tällä silppurilla. Tänä vuonna ollaankin oltu poikkeuksellisissa ajoissa ja saatu jo lietevaunu tammikuun alussa sepitykseen. Se on tämmöinen vähän vanhempi Tanskasta tuotu vaunu, joka on erittäin hyvä, kunhan sitä korjaa 2 viikkoa joka kevät yötä päivää. Onneksi tällä kertaa tämä korjausoperaatio aloitettiin riittävän aikaisin, ettei niin kuin yleensä, että juuri ennen kylvöjä. Näissä rengasasioissa tunnustuu olevani vähän natsi, eli on äärimmäisen tarkka siitä, että peltoa ei sotketa, eli mato ei vituttaisi nyt eikä tulevaisuudessakaan. Ja sen takia kaikissa traktoreissa on minimissään 900 renkaat. Ja sitten kun mennään pellolle, niin laitetaan tietenkin nämä paripyörät, että sitten pelto pysyy kunnossa myös tuleville sukupolville. Joo, tässä tosiaan on sikala ja tuolla taaempana on navetta. Näistä myöhemmin lisää. Nyt lähdetään pellolle katsomaan, mitä siellä tähän aikaan vuodesta tapahtuu. No niin, nyt tultiin tänne syysviljapellolle ja niin kuin kuvasta näkyy, niin kauheasti ei jälkeläisille kerrottavaa tästä syysviljasta. Tietysti valittiin tämä paras paikka ja ainut paikka, missä vihertää. Ja sitten kun katsotaan tänne oikealle, niin tämä soveltus paremmin rantatonttihankkeisiin. Tämä pelto valitettavasti ei nyt ihan ole tänäkään vuonna nämä syysviljat suosinut täällä päin. Et meillä päin on ongelma se, että lumihome on yleinen ongelma ja rouste on yleinen ongelma meidän maalajeilla. Ei vaan ihan kauhean usein tule onnistumisia ja sen takia ihan kamalasti niitä yleensä viljelläkään. Tässä tosin tämä kylvettiin todella myöhään ja todella hankalissa olosuhteissa. Vain sen takia, että oli päätetty, että kylvetään tähän vehnään ja pidettiin siitä kiinni. Olisi ehkä ollut fiksumpi jättää siemenet pussiin, kun nyt tässä vaiheessa katsoo tätä lopputulosta. Joo, nyt tosiaan kun tämä epäonnistui tämä syysvehnä tässä tällä kertaa, niin tämähän muokataan lautasmuokkarilla tästä keväällä ja äästetään ja kylvetään todennäköisesti 2-tahoinen ohra sitten tähän possujen ruuaksi. Ja muuten mitä tänä vuonna on viljelyksessä, vehnää löytyy sitten kevätkylvöisistä, mutta ohra ja vehnä on ne pääkasvit mitä viljellään. Ruista on myös kylvössä, mutta enpä nyt rumpua löy siitäkään, että mahtaako sitä mitään tulla. Ja sen lisäksi on vielä sokerijuurikasta, noin 30 hehtaaria ja sitten lehmien rehuksesta maissia, mikä korjataan silppurilla sitten myöhemmin. Onneksi kuitenkin jotain on talven yli säästynyt, eli mennään tuohon toiselle puolelle sitten kattoon heinäpeltoon ja siellä onneksi vähän jo vihertää. No niin, nyt tultiin tänne nurmipellolle ja eihän tässä nyt ihan varmaksi vielä tiedä, että mitä täältä tulee, mutta kyllä tämä nyt semmoiselta näyttää, että jotain rehua täältä saadaan ja onhan nurmessa aina 3 yritystä sitten, mistä satoa voi tulla. Mutta se on tärkeä meille, koska jos nurme ei tule, niin se on aika katastrofi sitten sonnien kannalta, että mistä niille saadaan rehua. Sijoille pystyy aina ostamaan johonkin hintaan jostain, mutta turmeksi ei voi muuttua. Tämä jakso alkaa olla tässä. Tällä kertaa tämmöistä sisältöä ja juttuja. Seuraavalla kertaa sitten jotain muuta. Ottakaahan Follow Farmerin somekanavat seurantaan, näette mitä tapahtuu.